Se tulee meitsi ikäiseksi. Ei, teemme näin. Tehdään fiili. Tehdään semmoinen fiili. Intro. Into each life a little rain must fall. Quite a bit has fallen in mine. Makes one heart melancholy. Turns their attention to the blue. Railroad track. Some of you have never been. Did I say been? Sketching, isn't it? This is a mean old world. I try to live in all by yourself. This is a mean old. You can't have the one you really love. She's on ball and somebody. I got the blues, people. I gotta pack my few rags and go. Mr. So-and-so. Niin, mitä paskaa vittu.
Kehakkaa sitä kaverit, niinku äijä. Äijä. Supa hai. Meikä niinku se Wiz Khalifa, vaikka kuka se nyt onkaan, niin se vaan laulaa silleen I'ma turn it down. Ja vittu. Melkein niinku Juicy Kopa. Se on muuten vitun kova video. Kannattaa katsoa YouTubesta Juicy Kopa Axel Puron kanavalla. Se on vitun hyvä video. Ja se Juicy Kopa kohta on kuvattu Jere Kurvilla. Ja siellä oli minä, Jere, Axel ja sit tietysti Juicy Kopa. Kelakkaa sitä, kun olisitte itse ollut katsomassa, kun Kopa vaan nukkuu siellä ja me iskettiin Juicy J sinne tulille. I'ma turn it down, a bit turn up. Niinku se vaan blowas laudin ja se oli vaan silleen, että älkää passa, kun mulla on regulari. Niinku, ei vittu. Mä oon kyllä siinä kunnossa, ei tää oikein tää puhuminen kyllä enää nappaa, mutta aika hyvä video saatiin silti aikaiseksi. Isketäänkö me täällä YouTubeen? Kyllä. Jumalauta! Oot kyllä äijä. Oot kyllä äijä. Niinku OD Ville sanois, et niinku äijä! Se on hyvä videon lopetus. Moikka kaverit. Sun täytyy sanoa, että Aku Jääskeläinen on äijä. Aku Jääskeläinen on homo.